Moikka kaikille! Tervetuloa uuden videon pariin ja tänään olisi vuorossa 10 faktaa minusta videota. Ja tällaista höpöttely- ja faktavideota oli kauheasti toivottu jo pidemmän aikaa ja mun mielestä on tosi hassu, että mä en ole tehnyt tällaista videota, koska siis mun kanava on kuitenkin ollut jo vuoden verran pystyssä ja te ette oikeastaan tiedä musta kauheasti mitään, tai mä en ole niinku kertonut itsestäni kauheasti mitään. Ja mä ajattelin, että tämmönen video olisi kiva tehdä, niin pääsitte vähän tutustumaan muhun niin kuin paremmin tätä kautta. Ja tosiaan mä lähden nytten viikoksi Helsinkiin, mulla on hiihtoloma, niin yritän saada ensi viikoksi videon tai viikonlopuksi, mutta siis kun mä oon tosi huono silleen kuvaamaan etukäteen, kun tiedättekö jotkut kuvaa niinku silleen vaikka tyyliin kuukauden videot etukäteen, niin mä oon tosi huono sellaisessa, koska mä haluan, että mulla on niinku se fiilis siinä videossa, kun mä kuvaan sitä tai silleen. Se on vähän vaikea selittää, mutta mä en niinku tykkää kuvata etukäteen, että näistä videoista tulee niinku mahdollisimman sellaisia aitoja ja välittyy niinku se fiilis. Niin mä yritän saada teille ensi viikonlopuksi videota, mutta jos en kerkeä, niin se tulee luultavasti sunnuntaina tai maanantaina sitten, kun mä niinku tuun takaisin tänne. Niin älkää ihmetelkö. Mutta joo, ei varmaan tähän alkuun kauheasti mitään höpöttelyä muuta. Elikkäs tässä tulee 10 faktaa minusta. Haluaisitte kuulla tai ette. Toivottavasti tykkäätte tästä videosta ja hypätään itse faktoihin. Fakta numero 1 on se, että asun tällä hetkellä Rovaniemellä ja olen siis itse kotoisin Helsingistä, mutta mun opiskelut on tällä hetkellä täällä Rovaniemellä, niin sen takia mä olen nyt täällä ja opiskelen siis Lapin ammattikorkeakoulussa liikuntaa liikunnan ohjaajaksi. Eli jos joku on siellä ihmetellyt, että miksi olen täällä Rovaniemellä, niin se on se syy. Eli en ole täältä kotoisin. Tosiaan mä siis opiskelen mun viimeistä vuotta ja valmistun viimeistään niin kuin tämän vuoden jouluna, niin sitten varmaan taas muutan jonnekin muualle, toivottavasti vähän lähemmäs Helsinkiä. Fakta numero 2 on se, että olen 22 vuotta. Mun mielestä mä en ole ikinä niin kuin sitä maininnut edes, mä en tiedä miksi, mutta tosi moni kysyy sitä, niin olen siis 22-vuotias ja täytän 23 tänä vuonna. Kyllä. Siitä nyt varmaan sen enemmän tarvitse kertoa. 22. Fakta numero 3 on se, että eläimet on maailman paras asia mun mielestä. Ja jos voisin, niin pelastaisin kaikki maailman eläimet millä hinnalla hyvänsä. Mä oon tosi eläinrakas ja tosi sellainen niin kuin, mä välitän tosi paljon niin kuin maapallosta ja eläimistä ja niiden hyvinvoinnista. Niin joo, on vähän sellainen eläinaktivisti ehkä. Ei nyt mitenkään niin kuin silleen radikaalisti, mutta mun kaverit ainakin tietää, että ne saa kuulla aika paljon kaikesta. Mutta joo, eläimet on mulle tosi tärkeitä ja ne on maailman paras asia. Mulla on myös maailman ihanin eläin tuo koirani Roosa, mikä on näkynyt monta kertaa mun Snapissa. Kannattaa seurata mua siellä. Niin siellä se näkyy. Se on maailman ihanin ja kiltein. Ja siltä poistettiin just etuhampaita ja se näyttää ihan ekaluokkalaiselta, että tiedättekö, kun nämä 2 etuhammasta lähtee irti, niin sit siinä on sellainen kolo, niin se näyttää ihan sellaiselta. Se on vähän parka, mutta silti se on maailman söpöin. Joo, jatketaan. Fakta numero 4 on se, että mä valmennan täällä Rovaniemellä kilpacheerleadingia. Eli mä oon itse harrastanut silloin kun mä asuin Helsingissä tai nuorempana, mä harrastin siellä kilpacheerleadingia itse ja nyt mä valmennan täällä mun ihanaa joukkuetta, missä on 18 ihanaa tyttöä. Jos katsotte tätä, niin pusuja ja terveisiä teille ihanille. Joo, eli jos jotkut on ihmetellyt sitä, tai tosi moni on kysellyt myös, että mihin sä oot menossa, kun mä laitan vaikka snappia, että mä oon menossa valmennukseen, niin valmentamaan niitä tyttöjä. Ja valmentaminen on mulle sellainen, mitä mä haluaisin tehdä työkseni, jos se olisi vaan mahdollista niin koko mun loppuelämän. Se on mulle sellainen intohimo-työ. Fakta numero 5 on se, että olen koukussa näihin vihreisiin omeniin. En tiedä miksi. Ja siis näähän ei mitenkään erityisen hyviä ole, ne on tosi kirpeitä. Ja näissä on varmaan aika paljon myrkkyjä, koska ne on tällaisia kiiltäviä niin kuin ihan vihreitä omenia. Mutta en tiedä miksi mä tykkään näistä. Mun valmennettavat aina kiusaa mua, kun mä syön näitä niin paljon. Lidlin vihreät omenat on kaikista parhaimpia. Tää on K-supermarketista. Tää on Pirkka
niin tää ei ole läheskään niin hyvää. Eli jos haluatte hyviä, niin menkää Lidliin. Tiedän, mulla on ongelmia. Tiedän. Jos siellä ruudun takana on joku muu, joka on koukussa näihin omenoihin, näihin kirpeisiin vihreisiin, niin kertokaa. Mä haluan tietää, onko mä ainoa, kenellä on ongelmia. Ja sitten, jos siellä on joku muu, niin mä voin sanoa muille ihmisille, että en ole ainoa. Outo. Kyllä. Ja fakta numero 6 on se, että ja nää itse asiassa näkyykin jo siinä mun yhdellä videolla, oli se 2016 vuoden suosikkivideolla, niin nämä oli ne suosikit. Mutta siis olen sokea, mun vasemmassa silmässä on tosi huono näkö. Että jos mä oon ilman laseja niin kuin tälleen, että mä peitän oikean silmän, niin mä en oikeasti kauhean hyvin näe, niin mä käytän näitä laseja koko ajan. Ja siis kyllä mä näen ilman lasejakin, mutta en nyt oikeasti kauhean kehuttavasti. Että on pakko käyttää näitä. Ja siitä johtuu myös se, että mun on tosi vaikea tehdä mun kulmakarvoja niin kuin kameralle ja eyelinereita, koska mä en yksinkertaisesti vaan näe. Te varmaan tiedätte, kun mulla on aina ongelmia kulmakarvojen kanssa ja eyelinerien kanssa, niin se johtuu vaan siitä, että mä en näe, niin mun pitää yleensä laittaa silmälasit päähän ja tehdä kulmakarvat ja tehdä niin kuin eyelinerit periaatteessa täältä alta, että mä näen, mihin mä ne piirrän. Eli mulla on oikeasti vaikeaa nähdä, jos mietitte, että miksi. Ja sitten jos mietitte myös sitä, että miksi mun silmät on erinäköiset, niin sekin johtuu siitä, että tää vasen silmä on aina paljon enemmän kiinni ja toi oikea silmä on paljon enemmän auki. Jos mietitte, en tiedä mietittekö, mutta nyt ainakin tiedätte. Ja olen siis sokea rotta, mutta ei se haittaa. Mä tykkään ihan sikana näistä laseista ja käytän näitä mielelläni kyllä joka päivä. Sitten fakta numero 7, eikö niin? Kyllä, 7 on se, että mä oon kasvissyöjä. Ja mä en tiedä, onko tää käynyt ilmi aikaisemmin mun videoilla, mutta siis en syö lihaa. Ja tää juontaa juurensa siihen, että eläimet on mun rakkaus, niin en halua syödä niitä. Se on varmaan käynyt ilmi, että en käytä mitään eläinkokeettomia, ei kun siis eläinkokeellisia kosmetiikkatuotteita ja niin edespäin. Ja siis yritän olla syömättä myös maitoa ja niin kuin kananmunaa, mutta en ole täysin vegaani, eli syön kyllä niitä välillä, mutta en syö lihaa. Ja jos joku siellä miettii, niin olen ollut paljon onnellisempi nyt ilman niin kuin lihan syöntiä, että mä oon nyt 2 vuotta ollut kohta silleen, että en ole syönyt lihaa, en ehkä 2 vuotta, 1,5 vuotta. Johtuu vaan siitä yksinkertaisesti, että kun eläimet on mulle niin tärkeitä, niin jotenkin mun omatunto on paljon puhtaampi nytten, kun en syö lihaa. Mutta siis ei siitä varmaan tarvitse paasata sen enempää. Fakta numero 8 on se, että mä kuvaan yleensä nämä videot aina yöllä. Ja mä en oikein tiedä, mistä se johtuu. Nytkin siis kello on 2. Mulla ei nyt ole kelloa tässä, mutta kello on 2 yöllä. Ja tänäänkin mä niinku tiesin, että mulla olisi ollut aikaa niinku kuvata tää aikaisemminkin, mutta jotenkin mä en vaan saanut aikaiseksi. Ja siis yleensä kun mulla on ihan sikakiire viikolla, niin mä en yksinkertaisesti vaan ehdi kuvata viikolla, kun on koulu ja valmennukset, omat treenit ja työt ja kaikkea muutakin, niin sitten mä yleensä säästän niin tänne kuvaamisen vapaapäivään. Ja sitten kun mulla on vapaapäivä, niin sitten mä taas haluaisin katsoa Netflixiä ja vaan olla ja rauhoittua, niin sitten mä jotenkin niin lykkään sitä iltaan. Sitten se niin eskaloituu tähän, että kello on 2 yöllä ja sitten kuvaan tän ihan väsyneenä ja sitten huomenna niin editoin tälleen ja julkaisen sen niin pian kuin vaan kerkeen. Mutta joo. Ehkä pitäisi opetella vähän aikatauluttamaan paremmin. Ja sitten fakta numero 9 on se, että mä oon todella koukussa kahviin. Ja mun on pakko päivässä saada niin kuin 3 kahvia. Aamukahvi, päiväkahvi ja iltakahvi. Ja tää on todella tärkeää mulle, että mä saan ne kaikki 3 kahvia. Mä en tiedä mikä mua vaivaa, mutta niin kun aamukahvi juodaan niin kun yllättäen aamupalalla. Sitten päiväkahvi mä yritän aina ajoittaa silleen, että mulla olisi joku rauhallinen hetki. Mä voin nautiskella siitä kahvista. Tai sitten koulusta tai jossain, mutta se on pakko saada. Ja iltakahvi mulla on silleen, että sitten kun mulla alkaa taas tekee mieli kahvia, niin sitten mä niin kun juon iltakahvin. Ja mulla on silleen, että mulla ei vaikuta kofeiini niin kuin mihinkään mun uneen tai niin kuin väsymykseen tai mihinkään muuhun, niin mä voin juoda sitä vaikka heti ennen kuin mä menen nukkumaan ja se ei niin kuin vaikuta mihinkään.
kahvi on mulle todella tärkeää. Siis niin kun, välillä mulla on niin kun, silleen, että mulla alkaa tekemään mieli ja sitten kun mä keitän sitä kahvia, niin mä tuun tyytyväiseksi, että mun ei välttämättä edes tarvi juoda sitä. Siis oikeesti tää on todella niin kun, outoa, mutta olen addiktoitunut kahviin. Pitäisi varmaan vierottautua siitä, se joka on ehkä terveellistä. Välillä mä juon sitä päivässä vähän oikeasti liikaakin, mutta kyllä 3 kahvia, ne on mulle tärkeää. Sitten viimeinen fakta numero 10 on se, että mulla on yksi tatuointi ja se on nilkassa. En nyt viitsi näyttää sitä tässä, mutta siis se liittyy siihen, että mä rakastan musiikkia ja tykkään tosi paljon laulaa ja näin, niin musiikki on mulle kans tosi tärkeä juttu, niin liittyy siihen. Kyllä se varmaan on vilkkunut jossain ja varsinkin kesäisin niin kun kyllä siis vilahtelee. Se on nilkassa siis. Mutta joo. No niin, eli siinä olisi tosiaan 10 faktaa musta. Ja noi faktat on sellaisia, mistä mä niinku koen, että niistä vähän niinku välittyy se, että millainen mä oon niinku ihmisenä. Se on tosi hyvä, että mä tein tämän videon, koska nyt te tiedätte musta vähän enemmän ja niin kun olette vähän enemmän tutustunut muhun, niin sekin on kiva. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin laittakaa ihmeessä peukkua, paljon peukkua, niin mäkin tiedän, että te tykkäsitte. Ja sitten kommenttia tonne alas, että mitä haluatte jatkossa nähdä. Niin kuin huomaatte, niin mä kyllä huomioin teidän kommentit, niin kuin, että mitä tonne kirjoitatte. Ja on ihana saada teiltä kommentteja, joten kommentoikaa ihan mitä vaan juttuja tonne. Varsinkin jos syötte vihreitä omenia, niin saa kommentoida ja muutenkin. Joo, muistakaa seurailla mua somessa, eli Snapchat ja Instagram on molemmat Essi Teräsaho. Siellä voi laittaa kysymyksiä ja toiveita ihan mitä vaan höpöttää. Niin höpöttelen takaisin kyllä. Ja jos et ole tilannut mun kanavaa, niin nyt tilaa. Joo. Ei varmaan muuta kuin, että kiitos ihan sikapaljon, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit ja mennään ensi videolla.